Tere tulemasta metrokaupunkiin. Me kaikki on kerääntynyt tänne tänään tekemään ajatusosoitus Ronald McDonaldin vastaan. Minä pienyrittäjä. Ketä varaa rikkoa. Koska Ronald McDonaldi ottaa minun autokaista pois. Ja ne tekee omaa paskaa autokaista siihen tilalle. Ne vie minulta pihvinkin burgerin välistä. Tänne Mäkkärin autokaistalle Metro Cityin on avattu autokaista. Hei, kuules lady, tässä pornossa on ihan liikaa maatteita. Näytä tissi. Miksi aina mun tissit? Miksi aina mun tissit? Tota sä olet koko ajan, mut pidetään silti tästä suunnitelmasta kiinni. Eli näytä tissit. Kä? Mut hei, voi mäkin näyttää mun tissit. Kelaa, autokaista tänne, autokaista tonne ja tähän. Nää pinsit mun liivissä. Mä oon saanut Mäkkärin Happy Meal -ateriasta. Kyllä juu. Ai et usko vai? Mulla on tullut pakun perään kaikki mun kuitit ja pippuripussit. Ai ihan pakuun vai? No ei kun on tos perässä, tuu vaikka kattoo. Eikö papi Kitty? Ei tuu nyt kattoo, joko? Kuulepas nainen, olen kuullut huhuja, että olet kapinallinen. Eli autokaista aktivisti. Vastaa, saatana! Oletteko te ikinä harkinnut, että voisitte rakentaa tänne sellaisen autokaistan? Ei! Offsync. Pääset vapaaksi, jos kerrot minulle, miten pääsen soluttautumaan pienyrittäjien neuvostoon, joka suunnittelee monopoliasemani tuhoamista. Mitä saan? Turpa! No okei. Ensin sun pitää ottaa yhteyttä kokeneeseen pienyrittäjään. Kyllähän mä nyt sen tiesin. Metrosexual man. Tere tulemasta. Ketä sanotaan minun nimi? Sulla on hemmetin kauniit kulmakarvat. Minä tekee tää rutiini. Rutiini, vahaatko vai harjaatko? Minä levittäisin tuon kulmakarvat. Mitä sä oikein levität niihin? Majoneesia? Mä laitan Maybelline, kaunis tuote. Älä valehtele. Mä tukataan se tuoksumus. Se on kuin kukkaketo. Älkää pojat viittikö. Mitä sä autokaista? Nainen turpaki. Siis sitä brittipaskaa. Ei Maybelline, vaan L'Oreal. Maybe it's Maybelline. Hei, onks sun mitään? Tänä iltana, jos vaikka mentäis vähän purilaista nakin väliin. No katsotaan kun sulla on oma autokaista. No mä otan vaan sen lihiksen sit. Joo, moi moi. Moi! Saatana lepakko! Koskaan saa sitä pillua! Vittu! Tervehdys. Moi moi, miten menee? Miksi äänenne kuulostaa omituiselta? No joo, mun ääninäyttelijä vaihtui pari kohtaus sitten. Tähän nykyinen on niin paljon parempi. Tosi paljon parempi. Niin, mutta mulla oli oikeetakin asiaa. Eli niistä autokaistoista. Kun mä oikeesti haluaisin nyt itse rakentaa yhden sellaisen Todellako? pienen autokaista. Oikein sellaisen ahtaan ja tunkkasen. Tajuuks? Kyllä. Ymmärränhän minä. Se on niin mahdotonta. Aivan, sillä McDonald's on ostanut kaikkien pienyrittäjien autokaistat itselleen. Hätä ei ole kuitenkaan tämän näköinen. Sillä minulla on suunnitelma. Oi, olen aina ollut heikkona miehiin, joilla on autokaista ajatuksia. Niitähän minulla on. Siis niitä ajatuksia. Joo, en minä niitä miehiä tarkoittanut. Hei. Mä en tiedä susta, mutta musta oli vähän outoa. Joo, niin minustakin. Kevennä nyt tunnelmaa kävelemällä tyhmästi. Keksi sinäkin joku. Toi Kyyry on hyvä. Näytät ihan klonkulta. Taru Sormusten herrasta. Se trilogia. Sehän on tulossa elokuvia. Ei, en minä Hobbitia tarkoittanut. Sehän on kuitenkin vain yksi kirja. Mitä tämä on? Wow. Mitä? Mä en voinut kuvitellakaan, että sulla voi olla näin tarkka suunnitelma. Tää on oikeesti ihan sanoin kuvaamatonta. Tänä vuonna me voidaan Niin, voidaan. peittää ilkeä käkkä Rolandi McDonald. Joo. Koska aloitetaan? Vaikka heti. Mä otan pari kuvaa. Abortti.
Abortti. Wow, se oli ihan niinku siitä uudesta James Bluntista. Bondista. Casino Royale. Skyfall. Se on niinku se Blunt ja Rolanti McRolanti on se pahis. Miss mä oon? No, siinähän sä oot. Okei, no mut mä oon miettinyt sitä sun tarjosta. Mä oon just ottanut lainaa autokaistaa varten. Eli päästäänkö me nyt vähän pistää tuuttiin jäätelön väliin? You know. Aika mauton vertauskuva. Haista vittu. Hänkö? Hän on tarinan sankari. Mitä? Häh? No, sehän minä olen. Jos sä oot kerta sankari, niin mikä mä sitten oon? Neitsyt. Olen vaaka. Kuka helvetetän kohtauksen replat on kirjoittanut? Ai poikani, ihana että heräsit. Viimein. Muutin sinut suureksi, että voit suojella minua Roland McDonaldia, sukuyrityksemme johtajaa, suurmiestä. Tarkoittaako tää, että mä saan pillu? Ei, sinulla on tehtävä. Näytäks mä hyvältä? Kyllä tuo naamur saa pimpsaa. Mutta toi kikkelipehko pitää ajaa pois. Se on ruma. Mut mähän sheivasin jo. Olet myös yrityksemme keulakuva edustaja. Ai mikä? Olet ikään kuin maskotti. Wow. Lisäksi toimenkuvasi kuuluu jakattelesta lehtiä. Sillä ei tee vittuakaan, mutta silti se jaetaan jokaiselle asiakkaalle. Kiitos korvastavasta, poikani. Kun kastike valuu minusta pois, Toi on aika pervo. perit sukuyrityksemme, jolle olen rakentanut monopoliaseman. Tässä olisi nyt näitä Kiitti. näkkejä. Olkaa hyvä. Kunnioittakaamme sukuyrityksemme perintöä ja nostakaamme McNuggit ilmaan lapsityövoiman ja monopoliaseman puolesta. Moi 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 vaan sulle. Jake Sully! No ei! Suursmurfi! No ei! Poliisi! No ei! Pemuli! No ei! Patserin sininen! Mutta enhän minä ole edes sininen! Odota siinä, tulee kohta. Pieni hetki. Jäimmekään. Voin selittää. Ei. Moi moi, mitä sä täällä teet? Minä en enää aio olla monopoliasemassa. Olen kyllästynyt. Miksi? Mitä sä ennen niistä olet pitänyt? Minä rakastan sinua. Haluan olla sinun kanssasi. Haluan, että pienyritykset kukoistavat. Mennään Metroseksual Manille. Asuuko se oikeesti täällä? Tää on joku kassakaappi. On kyllä ruma sisustus. Tere, onko tuo McLeod? Sun täytyy auttaa meitä. Gillette Fusion Power. Niiden pitää palauttaa taas pienautokaistat kilpailukykyisiksi. Pehmeä paranajogeeli. Vesikielellä sitä maistellaan. Hesen kastike. Sairastutaan salmonellaan. Hesen kastike. Hesen kastike. Lopeta toi. Toi on nyt just sitä, mitä me ei tarvita. Tajuut sä? Yritä edes. Mä haluun oikeesti hyvittää mun teot. Mä kertoo. Sun pitää erottaa poikasi. Se kikkelipehko. Ja sun pitää lopettaa se lehti. Se on ihan vitun paskaa. Edes minä en lue sitä. Eikä sinun poikasi. Eikä tämä polkupyörä. Ei ole! Puuhöylä! Onks sulla hei punaiset stringit? Mitä helvettiä? Tää ei oo mikään voittopotti kuule! Mä alan pikkuhiljaa kyllästyt tähän, että mä en saa pilluu, koska mulla ei ole massia, koska pitäis olla massia, että sais pilluu. Ja mulla on vältään vitun lehtiä. Ei näillä tee vittuakaan. Ei niin! Mä en malta odottaa, että se mun faijan kastike valuu ulos ja mä saan massit.
Ja sit kun mä saan ne rahat, mä aion toteuttaa mun bisnesunelman. Haluatko kuulla? Joo. Mä aion perustaa sellaisen drive-in bordellin. Siellä on tyttöjä joka lähtöä. Tummia, vaaleita. Alasti. Peikäni, sinähän näin pieni peli. Häh? Oot sä vakoillut? Tämän tarinan voittajalle minä. Minä saan pillua ja jaan kaikki. rahat. Mutta sä et nyt ajaa tota kikkelipehkoa pois. Mä ajan sen. Nyt on liian myöhäistä. Vai. Vittu, mä menen parturin saman tien. Vittu. Joo, meitsi! No, kiva, että kaikki tulitte! Teit oikean päätöksen ja niin edelleen. Terve! Ehkä pieni naru. Caesar Power Banner Parmeikeeli tarjoaa tämän! Monopolia rakensin! Ennen kuin mä tajusin! Mulki on! Uus kampaaja! Mut silti ei! Tuu pillua! Sanoo autokaista! Ei koskaan valmistuu! Mut se on paska puhetta! Veitsit kyllä haituu! On Roland McDonald, yrityksen toimari! Siis Roland McDonald, juustohamppari!